Tänään Honda tekniikkavideoissa tehdään aivan perus jousitussäätöhomma. Nimittäin tarkistaa race sag, ja race sag on siis takajousen vajouma. Ja se on helppo homma tehdä ja tarkistaa, mutta liian usein kuljettajat jättää sen tekemättä ja sen jälkeen koko se jousituksen säätäminen on jo aivan hakoteillä. Mittausoperaatio aloitetaan silleen, että laitetaan tämä mitan toinen pää tänne pulttiin, jolla säädetään taka-akselin paikkaa. Ja sitten vedetään se suoralle linjalle tonne kohti penkin pulttia. Ja sitten katsotaan joku sopiva kohta, mikä on helppo huomata. Ja tässä pyörässä se on tässä kulmassa ja se on 495 milliä. Laitetaan tämä lukema muistiin ja seuraavaksi otetaankin sitten kuski päälle ja mittaillaan vähän lisää. Kuljettajalla on kaikki varusteet päällä, istuu tuossa keskellä pyörää ja kannattaa muutaman kerran vähän niin pumppaa sitä jousitusta, että se varmasti löytää paikkaansa. Pumppaa Seppo. Noin. Ja yhtään sitten yrittää mahdollisimman vähän tukea jaloilla, että tuo pyörä jousitus oikeasti painuu. Ja jälleen mitataan samasta kohti pultista kohti penkin pulttia. Ja mä katson tuon kohan. Se on 410 milliä. Eli painuma Sepon pyörässä tällä hetkellä 85 milliä ja se on liian vähän. Seuraavaksi pitäisi tuolta takaiskarin jousen säätörenkaista löysätä vähän ja katsotaan miten se sitten sen jälkeen on kohdillaan. Eli sitten kun se on löysätty tuo ylempi luukitusrengas, niin sitten se voi kierittää täältä sopivalle kireydelle ja huomattavasti helpompaa kuin hakata tuolla rukarilla sitä eteenpäin. Näin, se on nyt siinä. Seuraavaksi mitataan ja jos säädöt osuu kohdille, niin ei muuta kuin lukkorengas kiinni ja vetämään. Nyt on säädetty. Tehdään tarkistusmittaus pultista tonne. Se on 39 tasa, niin kuin pitääkin. Lyödään lukkorengas kiinni. Varmistetaan vielä. Noin. Ei muuta kuin Seppo ajo hommi. Me palataan uusien Honda Tekniikka-videoiden pariin jälleen seuraavalla kerralla. Lipakat pinnat.